Eli nyt näen täällä seuraavan esiintyjämme jo linjalla. On ilo esitellä Thomas Blomqvist. Hän on toiminut pohjoismaisen yhteistyön ja tasa-arvon ministerinä kesäkuusta 2019 asti. Hän kertoo, että tasa-arvo ja oikeudenmukaisuus ovat aina olleet hänelle tärkeitä arvoja. Naistenpäivän juhlassamme hän tulee kertomaan meille näkemyksistään tasa-arvotyön edistysaskelista ja järjestöjen mahdollisuuksista osallistua tasa-arvoisemman yhteiskunnan kehitystyöhön. Hei kaikki ja hyvää naistenpäivää ja pahoittelut nyt siitä, että saavuin tähän teidän kokoukseen myöhässä. Minä taas nyt tällä vähäisellä kokemuksella kunnanvaltuuston kokouksista, mitä minulla on vähän päälle 20 vuotta, niin arvioin sen kestoa vähän väärin, ja meillä oli siellä nyt äänestys, johon katson, että minun piti osallistua. Vielä kerran pahoittelut siitä, että tulen näin myöhään mukaan tähän kokoukseen. Mut kiitos mahdollisuudesta puhua teille tänään. Me ollaan nyt eletty noin vuoden päivät aika erikoisissa tunnelmissa ja erikoisessa tilanteessa ja epävarmassa tilanteessa. Silloin vuosi sitten niin koronatapauksia ilmeni yhä enemmän, ja muun muassa minä ja varmaan kaikki muutkin jouduimme silloin me muuttamaan suunnitelmiamme. Minä olin silloin lähdössä YK:n naisten asematoimikunnan kokoukseen. Se peruttiin ja monien muiden tilaisuuksien tavoin. Tämä tilanne, mikä silloin ehkä ajateltiin, että tulee kestämään, mä en tiedä kuinka pitkään, mutta kuitenkin ainakin itse kuvittelin, että ei se nyt ainakaan yli vuoden kestä, niin se on nyt sitten jatkunut. Olemme sopeutuneet tähän tilanteeseen ja että ainakin siinä määrin, että pystymme nyt tapaamaan myös näin verkon välityksellä, vaikka se ei nyt ei ainakaan minusta fyysistä tapaamista korvaakaan, mutta eiköhän me kohta myös pystytä tällaisia fyysisiä vanhanaikaisia kokouksia järjestämään. Minun mielestäni naistenpäivä ja erityisesti tasa-arvotoimijoiden ja naisjärjestöjen päivä. Olen ministeripestini aikana nähnyt ja kokenut, miten tehokkaasti ja miten hyvässä yhteistyössä järjestökenttä Suomessa toimii. Ja se on antanut minulle paljon ja toiminut sekä tällaisena tukena että myös inspiroinut ja ehkä myös joskus sparrannut vähän niin kuin haastamalla minua omassa työssäni. Suomessa meillä on pitkä yhteistyön perinne kansalaisjärjestöjen, tutkimuksen, tasa-arvoviranomaisten ja päättäjien kesken. Tällä yhteistyöllä on saatu eteenpäin merkittäviä tasa-arvopoliittisia uudistuksia niin työelämän, naisiin kohdistuvan väkivallan kuin kehityspolitiikankin alueilla. Meillä Suomessa naisjärjestöjen historia on pitkä. Myös Sonda Internationalin historia on kunnioitettava ja pitkä. Ja minulla oli syksyllä 2019 ilo olla puhumassa Sontien 100-vuotisjuhlaseminaarissa Kansallisteatterissa, ja tätä yhteistyötä ja teidän työtänne on syytä myös juhlia tällaisena päivänä, kun tämä naisten päivä on. Ja yhteistyötä tullaankin tarvitsemaan, sillä tekemistä riittää, vaikka Suomi on kansainvälisesti aika hyvin sijoittuu tällaisessa tasa-arvovertailussa. Mutta meillä on edelleen haasteita sukupuolen tasa-arvon saavuttamisessa. Naisten ja miesten välinen palkkaero on työelämän todella sitkeä tasa-arvo-ongelma. Kuten tiedämme, palkkaero on edelleen noin 16% koko työmarkkinoilla, ja koko työmarkkinoiden palkkaero tuo näkyviin
palkkaerot myös samanarvoisissa eli yhtä vaativissa töissä. Tietysti meillä on sen lisäksi vielä sitten matalapalkka-alat, jotka aika usein ja useimmiten ovat myös naisvaltaisia aloja, niin tämä myös tuo oman lisänsä tähän näihin palkkaeroihin. Tässä taustalla meillä on rakenteellisia tekijöitä, kuten työalojen ja ammattien voimakas jakautuminen, kuten sanoin sukupuolen mukaan. Sitten meillä on hoivavastuun epätasa-arvoinen jakautuminen kodeissa ja muuallakin yhteiskunnassa. Ja sitten naisenemmistöiden töiden ja alojen matalammat palkat niin kuin keskimäärin verrattuna miesvaltaisiin aloihin. Samapalkkaisuus merkitsee oikeutta saada sukupuolesta riippumatta samaa palkkaa, paitsi samasta, myös samanarvoisesta työstä. Ja tämä on meillä hallituksessa myös ihan keskeinen tavoite, että tässä päästäisiin eteenpäin. Tämä viime vuosien kehitys on ollut, ja voi sanoa vuosikymmenten kehitys, on ollut aivan liian hidasta. Mutta myönnettäköön, että tämä on myös aika haasteellinen asia. Sen olen kokenut itse nyt, kun olen yrittänyt tätä asiaa saada eteenpäin, ja myös yhteistyössä tietysti työmarkkinaosapuolten kanssa. Sitten meillä on naisiin kohdistuva väkivalta, joka on todella vakava tasa-arvo-ongelma ja myös ihmisoikeusongelma. Väkivalta tai sen uhka voi olla fyysistä, psyykkistä tai seksuaalista. Se voi olla lähisuhde- tai perheväkivaltaa, niin sanottua kunniaan liittyvää väkivaltaa tai ihmiskauppaan liittyvää alistamista tai seksuaalista hyväksikäyttöä. Ja kaikki nämä väkivallan muodot koskettavat myös Suomea ja Suomessa asuvia ihmisiä. Ja on myös pakko todeta, että Suomi, se ei ainoastaan kosketa suomalaisia ja Suomessa asuvia ihmisiä, vaan tämä naisiin kohdistuva väkivalta on Suomessa todella, todella iso ongelma, ja pärjäämme todella huonosti myös EU-vertailussa. Mutta onneksi meillä on kuitenkin meneillään paljon toimenpiteitä naisiin kohdistuvan väkivallan vähentämiseksi ja myös uhrien auttamiseksi. Turvakotien rahoitusta nostetaan päämäärätietoisesti. Naisiin kohdistuvan väkivallan vastainen torjuntaohjelma hyväksyttiin viime syksynä, ja seksuaalirikoslainsäädäntöä ollaan uudistamassa. Lisäksi ihmiskaupan vastainen torjuntaohjelma on valmistumassa tänä vuonna. Nämä nyt vain muutamia esimerkkejä mainitakseni. Myös työ- ja yksityiselämän alueella tapahtuu. Kauan odotettu perhevapaauudistus on nyt lausuntokierroksella. Uudistuksessa korva merkitään isälle yhä suurempi osa perhevapaista, ja tämän tarkoitus on tietysti, että hoivavastuu jakaantuisi tasaisemmin kodeissa. Viime vuoden lopulla saatiin päätökseen myös samapalkkaisuutta koskevat kolmikantaiset toimenpiteet ja myös hallituksen omat tutkimus- ja kehittämishankkeet etenevät. Muitakin pitkälle tulevaisuuteen katsovia hankkeita on menossa, muun muassa tasa-arvopoliittisen selonteon laadinta. Valtioneuvosto antoi eduskunnalle historian ensimmäisen naisten ja miesten välistä tasa-arvoa koskevan selonteon vuonna 2010. Tuolloin eduskunta edellytti, että annamme seuraavan tasa-arvopoliittisen selonteon vuoden 2021 loppuun mennessä, ja näin tulemme myös tekemään. Tämä valmistelu on nyt käynnissä. Ja selonteossa tullaan asettamaan kansalliset vaalikauden yli ulottuvat tasa-arvotavoitteet. Ja selonteko tarjoaa myös tilaisuuden laajempaan yhteiskunnalliseen keskusteluun siitä, miltä haluamme tasa-arvoisen Suomen näyttävän tulevaisuudessa. Oma lähtökohtani on, että kansalaisyhteiskunnalla ja sidosryhmillä on tärkeä rooli selonteon valmistelussa. Kentällä oleva tieto ja näkemykset ovat tässä erittäin arvokkaita. Mutta vielä takaisin tähän päivän ja
tähän päivään ja koronakriisiin kriisin haasteisiin. Sillä kriisihän tämä on. Ja tämä on myös kriisi todennäköisesti sukupuolten tasa-arvon näkökulmasta. Ja sen takia hallitus haluaakin edistää tasa-arvoa myös tämän koronapandemian aikana. Hallitus teettää myös tasa-arvo-ohjelman mukaisesti tutkimushankkeen koronakriisin vaikutuksista sukupuolten tasa-arvoon. Tämä on erittäin tärkeä asia. Tasa-arvotyö ei saa jäädä tämän kriisin jalkoihin, koska on oletettavaa ja meillä on merkkejä siitä, että tämä pandemia myös omalta osaltaan vaikuttaa naisiin ja miehiin ja sukupuoliin eri tavalla. Lopuksi vielä muutama sana kansainvälisestä tasa-arvopalkinnosta. Tämä perustettiin Suomen 100-vuotisen itsenäisyyden juhlavuoden kunniaksi vuonna 2017. Tämä palkinnon tavoitteena on edistää sukupuolten tasa-arvoa maailmanlaajuisesti sekä pitää yllä tasa-arvokeskustelua. Ja se myönnetään henkilölle tai toimijalle, joka on edistänyt sukupuolten tasa-arvoa kansainvälisesti merkittävällä tavalla. Tämä palkinto jaetaan nyt jälleen tänä vuonna ja ehdokkuus avataan ylihuomenna, siis 10. päivä maaliskuuta. Kuka tahansa voi ehdottaa palkinnon saajaa palkinnon verkkosivuilla igep.fi. Ja toivonkin, että te levitätte tätä tietoa maailmanlaajuisissa verkostoissanne, jotta saamme mahdollisimman paljon hyviä ehdokkaita. Toivottavasti siinä vaiheessa, kun tämä palkinto jaetaan, pääsemme kaikki kokoontumaan samaan tilaan ja juhlimaan palkinnon saajaa ja koko yhteistä työtämme sukupuolten tasa-arvon eteen. Tämä teidän seminaarin otsikko kysyy, että onko tasa-arvo työssä aihetta juhlaa. Kuten tiedämme, paljon työtä on vielä tehtävissä ja paljon työtä on vielä tehtävää. Ja tulokset näkyvät usein hitaasti. Mutta vastaan silti, että kyllä todellakin meillä on aihetta myös juhlaan. Kiitos vielä kerran kutsusta tähän webinaariin ja toivotan vielä kerran teille kaikille oikein hyvää naistenpäivää. Tämä on teidän sitkeän ja päämäärätietoisenne työnne päivää. Päivä ja kiitos siitä.